harvinaisempi kuin tämä satikka, vaan se on kuulemma hirveän epätasapainoinen, kun se on putki perällä ja se poskipakka, niin se on etupainoinen. Vaan niin se on tämäkin. Tämä on ihan kauhea, kun tuonne pannaan se PR niin sehän painaa ihan hirveästi tuo keula. Sitten kun täällä on etujalat ja tiellä on takajalaka, niin kyllä se kun uppoo mättää se etujalaka, niin se ei paljon tutise, että se 200 metriä ja vähän ylikin, niin suurentainen kiikari on, niin kyllä se tunnustaa, että se on aika helppoa, vaan ei se aina ole 100% ollut allalla terikkävä. Kummissi aika hyvin tämmöiselle hivekkeelle, tämä on 83, 4, 5, niillä on aina tehty ja syöpynyt piippu, että sitä ei ole sitä ehyttä piippua tiellä jonnin verran, se jo tekee se, että se käy. Mä oon ollut semmoilla käteillä, että se ei ole puhistanut piippua oikeastaan. Eikä milloinkaan. Ja tässähän on keskellä, kun tulukkasen, niin tiellähän on se löysä kohta tässä keskellä ja päässä, molemmissa päässä on tiukko, että semmoinen se on tuo piippua. Tää on 65 senttiä pitkä ja 23 milliä täys paksuminen, että kyllähän se, jos joku kriikerin vaikka saisi, niin tietäisiin tosissaan yhtä pitkä ja samalla rihlan nousulla, niin se tuo 10 skenaari se sitten pelaa sitten hirveän hyvin. Ja kun siinä tuossa 5 on, kun se on lyhyt piippunen ja niin kevyt, niin ei ole oikein inspiroinut lähteä sen kanssa metään. Että tämmöistä on ollut tämä varmaan viimeiset 2 kuukautta nujuamista ja siinä vielä moneksi iltoa on raatojen laittamisia ja loveta. Täältä perästä se. Mitä tuohon sanoisi? Ei kannata kyllä lähteä päässä, kun jos joku sanoisi, että rupeatko mulle vaihtamaan tommosen perähomman tommossa, niin minä, että se maksaa 500 tahi. No jos tää ruppee sille töön, niin kyllä minä nyt 5 päivää sen siihen saisi tehtyä. Tää tekisin vielä vähän paremmin sen pitäisi olla se sorvari, joka ruppeisi tekemään niitä kääpäisiä tappia. Tähän tuli tää ohjari, mikä piti olla tuohon sitten ensimmäisen porruuseen, niin Kiinasta ja tullahan sinne varmaan oottelua joku 3 viikkoa. Tää on HSS ja 7,5 millistä, niin ei Suomessa saa kun noita poran teriä, vaan se piti olla tämmönen pitkä tappi. Täällä tuttuja sorvaria aina kiusata, että ruppeatko tekemään tuommoista ja tuommoista. Eikä etähän näin harrastevehkeisiin niin kiinnostua herkästi. Kaiken maailman keksintöjähän siinä on pitänyt koettua käyttöön hyväksi. Jospa se ensi syksynä olisi paremmassa kunnossa, mitä se tähän asti on ollut. Sehän siinä on ollut, että se yksi syksy niin ei pysynyt se sivusuunnassa liuku se osumapiste koko ajan, kun se oli tuo rekyli vasten, niin se oli löysä se liitos ja siellä lohenpyrstössä kulki se piippu, vaikka se on petattu, niin se kulki ja kulki. Nyt se ei kulje kyllä mihinkään. Mitähän tuossa vielä osaisi sanoa? Jos olisi pylväsporakone ees jonninlainen ja sitten olisi semmoinen ristisyttöpöytä, jossa olisi pitkä tuo. Tietysti tämä 200 riitti tähän, vaan kun se oli niinku tuossa suunnassa, niin se oli hyvin hankala sitten. Ja eikä ihan riittänyt, kun se otti tuonne toloppaan kiinni sitä 200 ei saanut käytettyä hyväksi. Että jos olisi pöydälle laitettava pylväsporakone ja siinä olisi semmoinen vaikka 400 milliä tuo pittuussuuntainen tuo syöttö, niin se olisi hirmu hyvä. Kyllä niin on nuo
amerikkalaisten emujen niitä pajoja niin helppo tehdä, kun niillä on kaikki hirmu tarkat vehkeet. Mulla on ollut ainoastaan tässä niin apuvälineenä tämmönen suorakulu. Täällä on katsottu ensin asettu, että minne päin se on kallellaan tämä. Ja sitten täällä tämä puu sitten kahteen eri suuntaan, että se olisi suunnassa. Ja sillä se on katsottu ja sitten on lähtenyt hiomaan sitä puuta poikki. Tämähän on semmoinen väli ja tämä pora ei ole kiinni tällä hetkellä. Tiellä on lappia ja sille nyt ei mahtanut mitään. Onneksi tämmöiseen puuhommaan se oli ihan välttävä jeti. Yksi laaseri kohistihan se piti minun tähän tuhota, kun minä yritin sillä laaserisätteellä se reijän lävite katsoa. Kyllähän se meni se säde sitä lävite, vaan ei silläkään laaseri kohistamalla tee kyllä mitään, kun se 30 metriä se täplä ei näkyy, niin minä luulin, että se on 100 metrin päässä, sinne on helppo kiikarkohisto, niin ei se ollutkaan semmoinen. Ettäs. Tää pitää viedä vielä loppuun tämä ihan kaikki raavat panna paikalle ja kaikki viimeiset hiplaukset tehdä. Ja sitten se kiikar paikalle ja vie asekaappiin ja käypä ampumaraalla ensimmäisen hyvä keli aikaan testoamassa. Siinähän on se, että jos se peti ei ole kohdalla ja sitä ruvetaan ampumaan, niin tässä on sökö se peti, niin se voi tehdä sitä, että se lähtee nousemaan vaan ihan pystysuoraan ylös. Mutta saattaa se olla sitten niin, että se tekee semmoista vaikka rinkiä. Tai se vaan yksinkertaisesti syyttää. Ja sitten saattaa olla niin, että se yhden ampuu lähes 5 senttiä syrjiä ja sen jälkeen loput ampuu keskelle 10. Niitäkin on ollut. Sitä on luultu, että se on rasvalaakkaus, vai ei se mikään rasvalaakkaus ole. Se kala on syrjässä ja se tärähtää sen verran, niin se on sakkeutuu siihen paikkaan, missä se kuuluu olla. Ja sillähän pystyy sitten ampumaan jonnin verran. Peti on kaikkein tärkein asia näissä vehkeissä. Että kyllähän ne jotkut kiväärit on tehtaan asennuksella pelannut, sanoo, että ei niillä ole tarvinnut mitään tehdä, vaan kyllä mulla ne on aina ollut tämmöisiä. Jossain vaiheessa tullut se petin tekeminen eteen. Tässä maassa sarjassa niin ei ollut mikään, tämä on ProPet 2000, niin tässä ei ollut hirveän paljon sitä massaa, että sitä ei hyvin monta kertaa olisi pystynyt korjaamaan, vaan sinne pikkusen jäävä. Minä en raskinut ennen viimeisin sitä AK-purkkia, kun se kuivaa sinne, niin tuolla metallilla sitten täytin noita pikkulovia siitä. Semmoista on ollut nyt tänä talvena harrastukset on ollut semmosia. Mutta tämähän on minusta muuten miellyttävä keksintö tämä M551. Tässä on niinku sammaa on vaan 6-vitoseen verrattuna se, että tämä lukkokehys on pyörä. Sillähän minä aloitin, kun se kävi. Ja tämä on aika paljon paksumpi tämä lukkokehys tästä kohti mitä 5-vitosta. Ja tässä on tasan 17 milliset lohenpyrstöt, kun on melkein 0,5 milliä kappeimmat 5-vitossa. Vaan tämä reikä on liian iso. Lipas on leveä, niin se vie jääkkyyttä siitä. Mulla on se kiikarin jalka semmoinen kyllä, että se antaa lisää jääkkyyttä. Siinä on niin paljon niitä pulttia, millä se on se jalka patentti kiinni ensin se runko, niin se on. Luulisi, että se antaa jäykkyyttä. Mutta ei siinä mitään. Ja kun se saa viimeiset hiplaakset tuohon, niin minä laitan sitten vissiin vielä jonnin videon pätkän, kun on ampumaraalla käynyt ja katsonut, että minkälaista kassaa sillä saa. Että eipä tällä kertaa muuta kuin molskista.